Kekkonen söi pizzaa, sai ja Tuppanen poltti pilveä pinkkipunaisen hattaran välillä pimpero hampuöljy liukasteena. Kuvitteleeko Kaapo kuinka kusiset kuviot Kaapolla koittaa? Ensimmäiset essot Ripitra Saimaan, Norpa söi suklaata. Rakkaudesta rakentuu elämän lautta kalja. Kaapo kiittas ei oikeasta mitä tulta spittaa. Korian Terja tykkää laulaa, lauturi päättää kohtalo syntisen sielun. Oodinin armeija ottaa vastaan saatanan kätyrin typerän kasteen. Alle kokin kaljanen mauste transsissa pauhaas progressiivisesti. Miksei se käyttänyt amulettia, pyllistettä jos se soittaa funkia. Keskisormi pilluja, otetaan kuva likadouppia. Haluutko herättää huomiota? Katoppa itseä peilistä. Ihana ihminen kuitenkin, en mä tiedä, oispa mäiskettä. Ehkä sitten mämmiä, en varmana ala vetä mämmiä. Ei vaan, luuletko etten oo käyttänyt mitään minun seurassa? Nyt tänään, mistä sitä otan, ei oo kanavia. Miksi tää nyt meni näin, ei haluta että oot yks vitsi. Sanopa et käy salilla, teke vitun kovia hommia. Vitusti viha sisällä, ihan sama rohti armeija ja tuho ihmiskunnan. Mä oon tämmönen tyyppä, with my fucking heartbeat. Ethän oo suicidaalinen millään tapaa. Trap-tyyliä tosi vahvaa, ketipi Norja henki näin ja näin. En oo syönyt tänään mitään, voisin sitten kana syöpästä jossain vaiheessa. What is going on here? What is going on?